Ja oikein loistavaa päivää siellä arvon katselijat ja loistavaa kaikkea. Tervetuloa Disco Elysiumin pariin. Mä tutkin nopeet nää. Mä otan tästä helpot kolikot itellä. Tätä me ei varmaan saada. Old ticket taker booth no longer operation. People paid money to park here. No one would pay now. Se on kyllä totta. Visual calculus. Eikö se ollut se, mitä me halutaan? Visual calculus. Siinä on +1. Mä heitän tuo kyllä päällä. Tuli meidän kalkulus. Se on logiikka. Draama. Visual calculus. Lasit vielä päällä. Perception, pain threshold ja joo. Noniin, katsotaan. Saatiinko paremmat prossat ollenkaan? 8-3. Sanoinko mä tiipat sulle iltaa? Oikein loistavaa iltaa, tervetuloa. Okei, kyllähän 8-3 on aika varma, eikö ookin? Saadaanko me muutama merkbless? Ei liikaa, ei yliammuta, mutta muutama merkbless. Niin se auttaa meitä tähän. Se auttaa meitä tähän tilanteeseen. Sitten heilutellaan. Ei siis, miten mä voin tehdä se, että se ei näytä siltä? Ja. Heitä! Ja heilu. Loppu enempää. Joo, mä ajattelin kanssa, että on varmasti telotusseinä tai joku vastaan. It's quiet. No sound. No movement. 10 meters away, other shades are lined up in an orderly manner. Automatic rifles primed. A gust of wind blows by. The coats of the firing squad flap slowly in the breeze. A single person stands on the side. Snowflakes fall on the wooden planks and the surrounding sand dunes, covering the land with the white of innocence. A long time has passed since the moment of this fusillading. Rain and brine have since washed all the blood away. Not a trace remains. The abundance of bullet holes leads to 2 options. Either an inordinate amount of executions were performed here, or they did not use a conscience round, where only one soldier has the loaded rifle. Looks like this was a mass execution with everyone fully armed. A host of men, probably in everyday clothes, ragged from the conflict and covered in dust. They were not sitting, a common practice for executions in some nations, as demonstrated by the height level of the bullet holes. They stand, facing the wall. It's impossible to discern any details about their personality or background. Ordinary people, familiar, each and every one of them. Who were they? Collateral damage on the path toward normalcy and progress. Such is your belief, officer. Maybe you should change it. They were praying, screaming. Look at the line of soldiers. 7 men in combat uniforms and dark coats, holding automatic rifles aimed at the people. Soldiers from some side, but from which one? Men of duty, dark duty. In all truth, violence offers no answer. It's only the last available resort when all mediation fails. And here, all did fail. The commandant, the one who gives the order, machine gun fire crackling through the air, the lights of the muzzle flashes dancing on his face. I don't know. I don't know who died here, lined up beside that horrible wall. It could have been any of the parties involved in the revolution. Perhaps the ones executed here were the loyalist conservatives, killed by the communists at the start of the Civil War. Or it could have been the communists, put to death during the last stretch of the conflict by the coalition forces. What if it was the felt personnel when the assets were being seized by the revolutionaries? Another likely scenario. Or maybe... You mentioned coalition forces. Could it have been them against the wall? Yeah. It's very unlikely the coalition forces were the ones who died here. They were always the last ones against the wall.
To be honest, if a coalition member was anyone in this situation, it was a commandant, the superior giving the orders. A cold sea wind blows away the figures. Näin, siellä on vielä jotain, ja tuolla oli myös jotain tuolla toisella puolella. Mä en itse asiassa ihan täysin muista, mikä vuosi tässä on, kun ne puhuu siis välillä, että tapahtuu niin jotain, niin kuin äsken tuossa, että 02 on tapahtunut juttu, onko se 1902, onko se 2002, niin se varmaan, kun tässä kuitenkin tavallaan tää on tällainen tosi vaihtoehtoinen, että tietyt asiat on tosi tutun näköisiä, mutta sitten niinku tietyissä jutuissa on todella vahva sellainen, niinku, ehkä vähän tavallaan niinku Falloutiin verrattavissa se, että eletään historiassa, mutta autoissa on ydinreaktorit. Et se on vähän tällainen jännä vaihtoehto. Fallen Pipo. Pipo. Hei, me löydettiin Pipo. Pipo. Mitä se antaa meille? Se antaa logiikkaa Perception puto. Se on Pipo. Ihan hitoon siisti Pipo. Mutta tarvitaanko me Perception? Tarvitaanko me logiikkaa? Vuosituhatta vuosita. Joo, kun näin mä muistan kanssa, että siitä, kun jossain kohti mun mielestä oli vähän sellaista niin kuin jotain viittausta, mutta sitten ei niin kuin tarkkoi aikoi koskaan. Ja se ehkä tavallaan niin kuin on itellä henkilökohtaisesti tietyllä tapaa niin kuin ns. Vaikein juttu tässä pelissä. Että just tavallaan se, että kun ei saa ihan täysin, koska tää ei ole niin kuin tietyissä asioissa verrattavissa meidän maailmaan, meidän niin kuin, ajanjaksoihin, mutta sitten taas tietyissä jutuissa tää ei ole. Mulla ei tavallaan, niin kuin, mulla ei päässäni ole sellaista selkeää, jos ne esimerkiksi puhuu, että Revanchollissa on siellä ja West Jamrockia, niin mä en tavallaan, niin kuin, mä en saa sitä visuaalisuutta niin kuin päässäni. Mä en saa sitä karttaa luotua tavallaan, että missä päin me ollaan ja mitä me tässä tehdään tyyppisesti. Ja sama ehkä just tähän niin kuin aikajaksoonkin, tai ajanjaksoon, että on hirveän hankala jotenkin niin kuin, hirveän hankala saada vähän kiinni siitä, mutta ehkä se ei kuitenkaan ole silleen se tärkein juttu. Historiaa tää paljon tarjoaa ja nimenomaan tämän maailman lorea, mutta mun on henkilökohtaisesti vaikea vähän niin kuin pistää sitä lorea paikalle. Kyllä mä uskon, että siellä on paljon viittauksia. Joo, poliittisia enempi, kyllä, joo. Ja paljon justiin niin kuin asioista on sellaisia, mitä pystyy varmasti niin kuin heijastamaan tämän päivän juttui. Binary Starille kanssa. Kieltämättä on vähän sellaista AI-artin näköistä. Näin suoraan sanottuna. Niin mitä mun piti katsoa? Se vaate antoi meille logiikkaa ja perception on miinus. Mun mielestä tuo perception on ehkä, se putoo 4. Ja logiikka taas meillä ois 4. Se olisi 4 täällä. Joo, eli se on perus on 2. Pärjätäänkö me 4 perceptionilla? Mä vähän ehkä tykkään tästä piposta. Ihan vaan sen takia, että se on pipo. Otan nyt lasit helvettiin. Hei, nyt pitää vaihtaa meidän fashion kyllä taas. Niin sanotusti perus fashion. Otan nyt lasit helvettiin sieltä. Me tarvitaan. Onko meillä mitään mikä sellaista niinkun... Ehkä mä otan pipon pois. Toki 2 logiikkaa on kyllä aika hitto. 2 logiikkaa on kyllä aika kova. Nyt mennään juttelemaan noille tyypeille tuolla. Jotenkin raskaan näköinen tää, kun tuntuu, että kukaan ei... Tuo kuvakulma on sellainen, että kaikki kävelee, mutta kukaan ei liiku. Section of the Coast hasn't been used in decades. Joo, siellä on pari tollasta. Mä menen eka vaan klikkailemaan noita. On sieltä helpot 10-senttiset. Tiny cages carefully constructed. Ei tallota niitä. Musta tuntuu, että hän tai hän on se, ketä meidän täytyy täältä etsiä. Soggy lock smell ignition fluid. Still they won't light up.
pure potion in water, huh? 11. That patch of reeds over there, it's a great place to hide something. Kind of out of the way, Siis mikä? being so close to the water. Patch of reed over there. I can't see anything interesting. What is this about? Nothing. Just a hunch. The hunch passes, leaving you there, by the old boy bobbing in the water. Time to go. No mitä hittoa? Kyllä mä haluan tarkistaa tämän tilan. Mistä se sanoiko se tyyliin niinku tosta, että se olisi ollut joku? Kusinko mä ton nyt ton valinnan sillä, että se ei annakaan meille mitään? Jäälaittojen ryhmiin. Joo, näin mä ajattelin kans, mutta... Almost impossible to get fire. Joo, okei, joo. Kävellä se people started to think... No? Military blockade running bullets and crumb. Mut se ei anna meille mitään sit sellaista. Pääsenkö mä tästä niinku... Ei, mä en pääse edes käveleen tänne. Olisiko me nyt tänne päin sit? Ei se kävele tonne. En mä tiedä. Jutellaan näille ihmisille. Se on jo 5:30 illalla. Herran jumala. Oletko sä ketä metsin? Morel, se on just se. No way out, little guys. Tää taitaa olla itse asiassa. Taitaa olla Reptilian, Ancient Reptilian Brain, vai mikä helvetti onkaan se yksi ääni meidän päässämme. Niin. Nice and easy, joo. There's a cylinder on the ground in which the man is arranging some netting. It looks like some kind of trap. He notices you. Who's there? Oh, the police. Hello, officers. Is that the police? Why Gary. are the police here? Don't worry, Gary. I'll handle it. Don't worry, Gary. You must be Morel, the cryptozoologist. To what do I owe the pleasure? Lena sent me. She's been really worried about you and is waiting for you to get back. Hey, of course. Thank you for passing along the message. Yes. That damn water lock is broken, and we can't go all the way around the 881. Se on nyt. That was me. I broke the water lock with my motor carriage. But I was drunk. The water lock's been fixed. It was fine. Okei, pitäisikö meidän vaan olla silleen kertomatta? Kun mulla on vähän sellainen paha tapa tässä, että mä aina kerron kaikki. Mä otan koko ajan moraalista vahinkoa, kun mä aina kerron kaikille siitä, miten mä oon epäonnistunut joka asiassa ja kaikki on rikki mun takia. Ja mietin, että pitäisikö niin olla kertomatta heille, että se oli minä. Oh, good. We should really be getting back. Gary could use a hot shower and a warm bed. Yeah. Did he say we can go back now? Joo, Gary, kyllä. Yes, Gary. We can go soon. Yes, Gary. If you see Lena, tell her I won't be long. Sir, your wife is waiting for you. I just have to do one more round. See if the phasmid has taken the bait. Then we go in. Okay. For all his passion, this man is diligent and patient. You could learn things from him. Tell me about this phasmid you're looking for. Well, first of all, it's damn difficult to find, which is why we've been knee-deep in the reeds laying traps for it. What makes it so difficult to find? Good question. Being a phasmid of the order Phantasmodea, a ghost insect, it disguises itself as plant matter. In this case, the reeds. Awful lot of reeds around, aren't there? Oh, siellä kyllä. And I suspect it may have also developed other specialized techniques to protect itself from predators or scientists in our present case. What sorts of specialized techniques is phasmid using to hide itself? It's my hypothesis that it has evolved certain electrochemical defenses that allow it to interfere with animal perception, impeding pattern recognition, confusing the visual cortex. But I cannot describe how these defenses work, much less how they evolved, without studying a live specimen. Yes, it makes perfect sense. You're beginning to suspect there's something paranatural about this phasmid. How big is this phasmid? I'm expecting it to be quite giant. One known species of phasmid, called the Megaphasmodea zoensis, Anteeksi, is mikä? about the size of a grown man's forearm. So,
Why are you so interested in this stick bug? Aren't there more sensational animals out there? Typical rookie assumption. Yep. Insects are much more sophisticated creatures than those unversed in zoology give them credit for. Even simply catching a glimpse of the Insulindian phasmid would be the apex of my, of any, cryptozoologist's career. But to study it and its defenses, find out how it stayed hidden so long. What have you discovered about it so far? Very little, I'm sorry to say. No one's ever captured a specimen, so all our information is based on first and third-hand accounts. No one's ever found one. Not yet. That's what makes it a cryptid. Just out of curiosity, if there's no proof of its existence, how do you know it's real? Joo, mä oon Kimi vähän samaa mieltä. I know it's real. Niin just. Luin arvostelua pelistä, julkaisi on näköjään onnistunut varastamaan pelikehittäjältä. Pikkubrändillä soppari jäänyt vai mikä homma? Mä en oo ihan siis perillä tästä jotain nyt kun tossa vähän aika vanhempaa podcastia kuuntelin eilen lenkillä, niin siinä oli jotain puhetta jostain, että jatko-osa on tosi vaikea niin kuin odottaa jonkun jutun takia, mutta mä en oikein tiedä, että mitä siellä on tapahtunut. Mitä siellä on tapahtunut? By which I mean, I've heard enough first-hand accounts to believe Toki jos quite joku tietää firmly vähän the tarkemmin. Insulindian phasmid is more than mere superstition. Lena said there has been sighting of it here in Martinez. Yes, the most recent sighting was by a couple of teenagers along the coast here. That's what brought us to Martinez specifically. Voin vaan uskoa, että on teinen. It's the first credible sighting in several decades. Admittedly, it's an unusual location Joku olisi for ostanut this se firman species. itselle sen But firman with all the rahoilla. sewage runoff Hello? upstream, it probably doesn't matter much Toimiiko se näin? anymore. Maybe the Insulindian phasmid has died out. I have to resist the thought. Such an extraordinary Suurin se creature kehitystiimistä myös mun is pääkirjoittaja sai doubtlessly potkut highly studiosta. resilient. After all, it's generally perseestä. thought to be capable of parthenogenesis. Okei, encyclopedia ei onnistunut tähän lähteä mitään. Se olikin dio koko ajan. Parthenogenesis? Yes, the females don't need males to reproduce. Makes it easier for a species to survive in adverse conditions. Crime against passion and common sense. This arouses no special feelings in me. That's pretty clever. Yes, the Insulindian phasmid is a very clever insect. That's why it's so damn difficult to catch. But as a scientist, I'll try my best to remain dispassionate. Tell me more about the traps. These Well, traps. They may not look impressive, but Lena designed them quite cleverly, so I'm sure they'll do the trick. Ostotapahtuma kuulostaa TK-osalta pikkasen kyllä pitkä tarina, mutta TLDR, yksi OG-rahoitteista huijasi itselleen firman hallintaan juuri ostamalla firman rahoilla firman osakkeita. Nyt tää oli kyllä IQ 200 gameplay kyllä. Wow, aika rotta meininkiä kyllä. Lena designed the traps. Yes, How do the traps work? simple. Attracted by the locusts, the phasmid crawls down the funnel and, having eaten its fill, can't get back out. At least, that's the intention. The net isn't a perfect solution, but we didn't want to use Talousrikoksia anything that takataskussa. might damage the specimen's Moi. delicate exoskeleton. What are you using as bait? Locusts. Nearly all known phasmids are herbivores, of course. But we've hypothesized that the Insulindian phasmid might occasionally prey on other insects. Inside the traps, a number of locusts crawl and tumble over one another in a tiny, chittering swarm. A meat-eating stick insect? Does it pretend to be the reeds as part of its ambush behavior? This seems unlikely.
Carnivore stick insect, siis unlikely. Thank you for your opinion. We have also included Ole hyvä plant vaan. material in the traps to satiate your skepticism. Not a big fan of skepticism, this one. What will you do if these traps don't work? They'll work, I assure you. The predatory hypothesis, using locusts as bait, accounts for the failure of previous efforts by other teams, which use plants. We have given this some thought. The traps do seem to be deftly and thoughtfully constructed. It's clear the cryptozoologist's wife knows what she's doing. Hyvä, hyvä. Yes. What? Lina seems pretty eager for you to return. And I'm eager to return to her, I assure you. Vähän pitää katsella vielä But ötököitä. I can't leave before we finish with these traps. My wife understands that just as well as anyone. Come on, Morel. We've been soaking out here for days. It's time to go back. And leave the traps? Absolutely not. I won't let Lena down. Come on, she wants us back. I'm soaked up to my nuts over here. We'll both catch reed crabs if we don't dry out soon. Won't let Lena down. Sounds like the cryptozoologist's wife shares a special connection to the Phasmid somehow. I didn't know that Phasmid was so important to learn. Of course it's important to her. She's seen it. A verified sighting, on record. One of only 4 this century, and it's hers. Okay. Yes, that's how we first came to know one another, in fact. But that's her story to tell, not mine. Needless to say, you must ask her about the mysterious Phasmid. Kyllä, kyllä. Suffice to say, it's long been our dream to find proof of the Insulindian Phasmid together. I can't abandon course now. Another coffee into his fist this time. Maybe you could go back to the whirling and warm up, come back and check the traps later. No. No, ei The sit se traps need to be monitored on a regular schedule. What would we do if the Phasmid were to starve while we were sipping tea at the hostel? No se, He's dead set on this. joo. I could go for some trap setting. What if we check the traps for you? I didn't expect you to take such an interest Koska in me our ollaan work, poliiseja, me officer. ollaan tekemässä asioita. Tällä hetkellä rahat ostoista menee ilmeisesti varkaille. Vähän kyllä paskatilanne. Olettaisin, koska ostin tämän pelin aika lailla silloin vähän julkaisun jälkeen, että ehkä tekijät ois saanut siitä jotain. Toivon, mutta tosi paskan ihkeä tilanne kyllä. Ja olettaisin, että jos siellä on oikeustoimet menossa, niin varmaan jossain vaiheessa, kun se päättyy, niin jotain korvauksia sieltä varmasti on tulossa. Tai näin luulisi. Älkää kertoko Remedylle, mutta saatte kaikki mun virallisen hyväksynnän piratoida Disco Elysium. Se on kyllä totta. Cryptozoology and detective work are very similar. Yes, indeed. Both require a great deal of research, attention to detail, and, above all, persistence. Where are the traps? Where are these traps? Ne on tässä What do I do? Okay. There are 4 in total. One is to the south, on this little peninsula, by the boathouses there. It's very near. Okay. Another we set in Land's End, to the northeast. It's behind a small sand dune there, on your way to the old radio tower, after the church. The third is set near the canal, where you crossed, by a concrete slab. A big thicket of reeds going up the slope, and among them... You should check at least one of those before returning to this one, since I just said it. This one's more of a technicality, but still, better safe and stupid than sorry. Okei, eli siis yksi on siellä etelään Boathouse, eli se on lähellä. Another visit Land End to the northeast, eli se olisi ehkä niinku tonne päin. Behind the small sand dune.
Radio Tower, okei. Okay. After the church on niin kaukana. Near the canal, where you crossed, okei. Okay. Concrete slab. Joo. Ja Ja tää on sitten, minkä sä oot laittanut tähän näin. That seems like a lot. Do we really have time for this? Kyllä meillä onkin. Extracurricular venture? Kyllä meillä on. The pursuit of knowledge is its own justification. Is it? Onhan se näin. Koko huijauskeissi on ikävästi haitannut tulevaisuuden suunnitelmia. Suunnitelmissa oli tehdä jatko-osa, mutta se kulkee nyt hitaammalla tahdilla keissin vuoksi, mikä toki haittaa vielä se, että ydinhenkilöt ja kehitystiimissä ovat lähteneet firmasta. Joo. Tuo on silleen tosi ikävää, että tuntuu tänä päivänä, niin kuin, ei nyt valtaosissa, mutta pelottavan isoissa osissa. Pelejäkin on aina jotain paskaa taustalla. If you think it's important, you have been right before. What do I do if there's a phasmid on one of the traps? Bring it to me at once. Just make sure the trap is closed tight. What if I encounter the phasmid in the wild? That's highly unlikely, officer. But in the event you do, I'll spray you with a pheromone mixture I developed. It's made of musk and research chemicals. The pheromone should attract the insect to you, or at least prevent it from bolting at the sight of you. It's quite potent. Will last you about a week. Okei, late to me. Mä laitan tällä. Wise choice. Kova, hyvä. This is the smell of dying reeds, of longing crumbling into the water. Musta tuntuu, että me muutenkin haistaan kyllä paskalta, että teillä I on hope mitään you're väliä. not buying this. It dispenses it without letting you touch the canister, so it would be precious like holy water. It is precious. A single dose cost me 50 real to develop. Not that I expect you to understand self-financing one's own research. Right. Which means you two can pack up and go back to the whirling. Whatever he thinks about this detour, it's clear that these men are exhausted and in need of assistance. Finally, someone's talking sense. Kello on 18, ei Thank herra you for jumala. your help. Gary and I Herra will start jumala. breaking down camp. If you have any more questions, now's the time to ask. We'll be gone once you get to it. Musta tuntuu, meillä ei If varmaan it's ole. more cryptid-related business you want to discuss, you'll have time for that later too. But what if the information is vital? On the hunt. Pitäisikö me nyt ottaa tuo viimeinen Just kysymys? always liked animals and puzzles. Searching for cryptids is a bit of both. He seems reluctant to talk about himself, but he'll open up if you prod a little. Living a childhood dream out there. It's not child's play. Just because I have to traipse through the mud every so often. Why not just be zoologist? Real animals are puzzling too. Eikö tuo vähän sellainen ilkeästi sanoa? Have you ever discovered a cryptid? No. Very few cryptids are ever discovered, and not for a lack of trying. To stay hidden is a cryptid's primary quality. It's even in the name, cryptid. Of the list of cryptids kept by the Cryptozoological Society of Chemnee, which is 4,082 items long, about 2,000 have been confirmed as hoaxes. Aha. 2 are categorized as confirmed discoveries. The rest are in differing stages of discovery, refutation, and data collection. Yes, the Chateauquan forest pygmy, who turned out to be an extinct species of primate, and a cave salamander from Yugograd, who is, honestly, quite unremarkable. It's in a zoo somewhere. We cryptozoologists are brutally honest with ourselves, more so even than the public. With cryptids, most cryptids are hoaxes or they are never found. Mä kyllä lähden, I mean we should stop searching. vaikka tästä onkin vähän niskajumissa, niin not approvingly. Then the Insulindian phasmid will be the third. Indeed. Jep. If our expedition is successful, every paper in the world will report on it. From Revachol to Dushantu. It will be a zoological miracle.
The hair on your arms stand up. Electricity. Sounds like reeds hissing. He has clearly done his math on this. There is no surprising him or swaying his opinion. Joo, tää ehkä vähän sellainen loukkaava, mä en siihen lähde. Yes. Specific cryptids. Minkä takia? All right. What cryptids precisely? Minkä takia nää jatkuu nää Usually discuss keskustelut? these things Mä with haluan jatkaa näitä specialists. I don't keskusteluita. know what. Mä haluan lähteä metsästään tätä We juttua. would have to discuss. He wants to say, but decides against it. Since you've offered to help, you need to ask him about specific cryptids. Cryptids you've heard about from Lena or his friend Gary. He won't just talk. Okei. Eli me ei By pystytä all tota ehkä means. sit vielä silleen ihan täysin tekemään. Pelit elokuvat pitäisi olla vaan viihtymistä, mutta harmillisen suuressa osa taustalla jotain pimeät. Se on kyllä vähän, se on vähän valitettavaa kyllä, että... Valitettavaa kyllä. Meillä leveli ois, mutta mä mietin, että pitäisikö meidän... Nyt mä oon taas unohtanut ihan täysin, että meillä on jotain, mihin me voitais tehdä. Eikö mä en näitä yhtään. Tää on siis käytännössä se, että jos sulla on niitä missattui. These are found white checks. Those on white are available. Niin se on just näin. Sehän luki tässä isolla. Tää on taas tää striimaaja ongelma, että sä näet asioita ja sä rupeat miettimään, kyselemään, vaikka vastaus lukee tuossa alhaalla. Alhaalla ihan selkeästi. Suggestioni, hand-eye coordination, mutta siis tää on meillä niin helvetin vaikea. Musta tuntuu, että tää ei kyllä toimi mitenkään. Meidän täytyisi ehkä tehdä tälle jotain. Ja meillä on hirveästi kyllä asioita. Ja aseellekin, mutta se nyt ilmeisesti katosi, koska aseelle on pidätetty. Hänet on pidätetty. Mutta mä mietin, että pitäisikö meidän kuitenkin tässä vaiheessa ottaa yksi tällainen, unlockata tällainen, että me saatais yksi ajatus ja some kind of superstar. Actual superstars, the group is cocaine, riddle, joo, mä en tiedä. Tavallaan nää olisi mun mielestä ihan hauskoi saada kyllä. Regular Law Officer. Tää pudottaa meidän Inland Empireen kyllä. Mutta halutaanko me tehdä sitä? Indirect Models of Taxation. Empatia putoo 2. Se on meillä itse asiassa meidän Kingdom of Conscience. Half-Light -2. 25. White Morning. Authority guy gets further and further away. Pass the blue tiles on hostel room. Wasteland of Reality. Physical instrumentti putois 2. Tää olisi hirveän kiva. Hirveän kiva, kun tästä vähän tietäis niinku, että mitä tässä saa. Mut mulla melkein, tää olisi vaan 42 minuuttia, mua melkein kiinnostaa kyllä tää Bompty Dompty Dom Center, että mä haluan lähteä sitä kyllä pähkäilemään. Se on se, mitä mä tässä vaiheessa haluan tehdä. Joo, musta tuntuu kyllä, että tää on kans just nimenomaan sellainen peli, että kun tän uudelleen pelaa, niin näkee eri tavalla asioita ja varmasti sellainen niin hyvin palkitseva siihen. Tarjoaa paljon asioita. Okei, täällä olisi tää yksi ansa. Check the. There's a trap in the reeds at your feet. Looks like the same one you saw Morel set before. Same mesh, same wiring. Look around. Behind you, a ruined residential building looms over the reeds, shielding them from the wind. They rustle confidentially, in tune with the pitter-patter of the rain. Pizza-pata. When this district was booming, the reeds were kept at bay. Nothing obscured the freshly painted facades. Nowhere for drunks and adventurous teenagers to hide. Now only the wind blows. Reach for the trap. Locusts are crawling around in the trap, confused but uneaten. You see no carnivorous reed phasmid gorging on them. Big surprise. Anyways, 1 down, 3 to go. Damn, I was hoping it would be in the first one. No, you weren't. Come on, Kim.
come on! Toinen oli täällä jossain dyynin takana. Vai eikö se oli se kolmas, eikö se ollutkin? Eli pitäisikö meidän nyt mennä sitten kuitenkin sinne järjestyksessä? Far North East Field, Felt Building. Sehän, eikö se ollut se niin... Canal across the Southeast Village. Joo. Ehkä me mennään tonne. Nyt me pistään chatti, laitetaan juoksuksi. Koska aika on rahaa. Mä mietin, että meneekö jostain täältä. Täällä on vaikka joku tölkki. Hei! Siellä oli vaan ilmasta. Okei, tuolta ei pääse mihinkään, se menee tän kautta kanssa. Kun sähän puhuit, että se oli siellä kirkolla päin. Niin, että church. Kiminkaan lähdetään vauhdilla. Vauhdilla menemään, koska me ollaan löytämässä jonkunnäköinen uusi eläinlaji täältä. Radiomasto. Tossahan olisi, mutta ihan tuo vissiin nyt ole. Meneekö se sitten enemmän niinku tänne? Tai jonnekin? Se oli Far North East, niin mä ajattelin, että se voisi olla jonnekin tänne. Täällä on kun saatana bunkkeri. Mitä nyt helvettiä? Tää on näin pitkällä käynytkin. Rusty gears used to turn the whole machine. The building before you housed in the engine must have been big one. Ba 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 ba. Ba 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 ba. An old door worn by Impossible. guards the depot. The wind has blown a sand dune in front of it. The door hasn't been opened in a long while. You see a handle. What is this thing anyway? It's military. A service depot of some sort. Just a service what? The washerwoman mentioned a depot at the coast. She said it was for moving ammo and cargo across the bay. This might be it. Toki tässä päästään siihen, että jos ei saa koskaan tietää, mitä taustan tapahtunut, niin silloin se haittaa. Usein on käynyt silleen, että on jälkikäteen saanut tietää ikäviä asioita, jotka olisi voinut jäädä pimentoon, jos olisi vaikka tarkoituksella tonkinut taustaa. Kun just tavallaan niin tietyllä tapaa haluaisi sen, että joku sulle rakas asia pysyisi tavallaan niin kuin ns. Puhtaana. Eihän mikään nyt pysy puhtaana. Kaikki haluaa vaan rahaa ja kaikki haluaa voittoa mahdollisimman paljon ja välillä ne on vähän epäeettisiä ja arvoton mitä on, mutta sitä kuitenkin jotenkin tavallaan välillä toivoisi, on tuolla, joo, mikä me täällä nopeat. Toivoisi, että joku asia, ei tavallaan niinku tietäisi kaikista jutuista, että pystyisi vaan niinku pelaamaan pelejä, eikä tarvitsisi miettiä sitä, että onko tämä nyt eettisesti ja arvollisesti oikein. Clean away under the rock. Mental note. Seems important somehow. Okay. Siis vittu kun tää vaan niinku jatkuu tää maailma tänne ihan hullusti. Campfire long time ago. Itse asiassa ei ollut niinku not long, vaan se oli long time ago. Just that broken control box, the radio. Sitten on joku tällainen... Tämähän on radiomasta ja koukkiin selkeästi. Selvä. Täällä on mystinen boksi ja sieltä löytyi uusi skarfi. Physical instrumentti -2 Shiver 1. Se ei ole kyllä parempi kuin meidän kraka. Tiny inlets there, far distance post rail towards. Joo, täällä ei vissiin mitään muuta sitten olla. Et niinku tietyllä tapaa mä totta kai sitä haluaa ja yrittää niinku jollain tapaa niinku vähän seurata asioita ja vähän katsoa, että mihin sitten rahansa laittaa, mutta sitten samaan aikaan mä ymmärrän ihan täysin myös heitä, että jotka vaan niinku on odottanut jotain peliä eikä välttämättä sitten niinku ehkä suoranaisesti kiinnosta se politiikka siellä taustalla. Another one of Morel's traps, weighed down by stones to keep it in place. Ja edelleen siis mä olen sitä mieltä, että se on vähän niin kuin jokaisen oma asia, että miten asioita käsittelee. Look around! The reeds sway in the coastal breeze. They seem to be waiting for something. The wind picks up here, near the cape's end, surrounding the narrow strip of land from 3 cardinal directions. It's cold for this time of year. Reach for the trap. This trap is also full of panicked locusts. God No damn it. sign of any cryptozoological beast inside. Another empty trap. Älä viit. How are you enjoying the cardio, Lieutenant? I'm quite enjoying it myself. Always up for a good jog. Joo.
Otherwise, would I still be on this case with you? Oi Kimi. Pam bim bam bum bam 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 bam. Päästään pikkuhiljaa kohta takaisin Virling Ragiin. Mä mietin, että voitais ainakin, kun sehän, mä nyt en tiedä, onko tässä taas niinku tehtävärakenteesta niinku mitään merkitystä, miten asian tekee, mutta kun hän kyllä vähän niinku, mä menen täältä takaisin, täältä löytyy. Kuten tällainen mystinen laatikko, mistä löytyy uusi paita! Minkä takia valkoinen polopaita vie meidän empatiaa pois? Mikä meidän empatia? Meidän empatia on superhyvä. Se on 6. Näyttipä hyvältä paita. Retorikki kasvaa, empati putoo. Miltä se näyttää meidän alla? No silleen vähän puhtaammalta. Mä kyllä tykkään tästä meidän kauluspaidasta kyllä. Se on hyvä. Se on hyvä kyllä. Oho, mä haluan niitä jalkaani kyllä. Katon tuo kravaatti. Se ei oo niin hieno kuin meidän horrific necktie. Se on paljon siistimpi. Mykket kuulin. Ei me päästä sieltä minnekään. Sitten vaan kuule hölkkää takaisin. Tässä rupeaa taas kohtapuolin jaksokin täyttymään. Taas tänne kiva peli, vaikka ei mitään tapahtu. Vähän täällä Kiminkaan hölkkäällä menemään. Kevyyttä kevät hölkkää. Ei tässä kyllä kevättä ole tiedossakaan. Mä en tiedä mihin vuoteen. Eikö täällä... Eikö ne Marchista puhu kyllä, että olisiko tää kevät? Mä mietin... Meillähän nykyään siis täällä on tää meidän koti, että tai koti, mutta siis yöpymispaikka, eli meidän ei tarvi maksaa. Meidän ei tarvi hotellista maksaa, mikä on hyvä asia. Koska se on hitokseen kallis. Niin täällä on joku. Some left the music collection beneath. Siellä on joku justinen arkku. Miten mä pääsen sinne? Pathfinder mut sinne. Joo, horrific necktie on ystävä, se on just näin. Et siinä missä tuo saattaa olla ehkä niinku hienomman näköinen kravaatti, niin se ei ole ystävä kuitenkaan. Niinku panttipullot. Joo, mekin yhdessä vaiheessa kyllä keräiltiin. Taidettiin ekana päivänä juosta aika pitkälti pussinkaan täällä ja palautettiin. Kyllä me siitä jokunen 10 taidettiin saada. Täällähän on vaikka mitä. Mä oon missannut tän alueen ihan täysin. Siihen tuli tuon dialogivaihtoehto. Wind is coral for story. Buildings around this yard. Käyn kattoon se. Sieltä löytyy smallest church in St. Signs. Se on joku kase. Mikä helvetti tää? Ottaa. Interact. It's a cassette. Can I interact? There's no way to listen to the tape without a working tape player or portal reel at hand. But even just holding the tape makes you feel a little sad. A pawn shop would have a tape player. Okei. Okay. Selvä. Sieltä löytyy sellainen. Mä otan täältä vielä jutut, ja se oli rahoja vaikka mitä. Swing is missing. No one been using a long time. Rust peels off the bent iron posts of the swing. The wind whistles through the skeleton of the small house behind you. There's desolation everywhere. Yet someone used to live here, laugh here. Thought it was a good idea to build a swing, even. What happened here? In this yard? He's assessing the situation. How long ago was it abandoned? Someone thought they could have a summer house in a block obscure, for cheap. It didn't work out. They abandoned it about a decade ago. Block obscure. A black block, a part of the city left unrenovated after the war, or one that has fallen to gang violence, or has become inhospitable in some other way. Practically, it's not an official term in any way, but look around. No sewage, broken power lines, crime, drunks. Life is tough in the blocks. It's no place to build a summer house. At least they left some old music behind. Yes, and you picked it up as part of the Jamrock Shuffle. It's not meant as nagging,
just an observation. We should move. I don't think we will solve the murder with forays into the urban hinterland. At least in this phase of the investigation. Ei me tiedä kyllä silleen, ratkaistaanko me murhaa silläkään, että me etsitään jotain mielikuvitusmonsteria tai hyönteistä ympäri ämpäri. Mut jotain on tehtävä. Jotain on tehtävä kuitenkin. Glory says the graffito. The Ghost of Us. Mäpä siinä. Ja kyllä on 31.14. Mä en tiedä, onko mulla koskaan ollut näin paljon rahaa tässä silleen niin kuin ilman sitä, että me myytiin Kimin pölyvanteet. Siitä me saatiin aika hyvät mashit. Saatiin aika hyvät mashit, mutta meillä on aika hyvä. Hyvä tilanne. Täällä on lisää asioita. Mikä meistä tää nyt on? Halo. Traffic beyond the gate, more abundant motors, lorries. Siitä vielä se, ja siellä on se joku laatikko sitten. No entry, someone scribbled as inverted stars. Oi, magnesium. Kyllä maistuu. Kyllä maistuu. Mitä jos... Mä just huomasin sen, kun mä sinne yhdessä kohtaa käytin, nyt jos mä otan niin... Oho. No sieltähän löytyi kuule heti Jamrock Biker Copsanis. Empatia kasvaa ja logiikka laskee. Mikä on tosi iso sääli. Otappa ne. On mun mielestä jotain aikaisempiakin tollasia valkoisia neliöitä, mutta mä en oo tajunnut miten käytetään. Okei, siis näähän nyt on semipäheet. Näitähän voisi oikeesti jopa käyttää, koska nää jopa tukis meidän hahmoa. Logiikka on toki 3. Mutta eihän se meillä vahva missään vaiheessa muutenkaan ollut. Kun taas sitten tän tekee empatia nousi 7. Mä pidän näitä laseja. Nää on mun lasit. Mikä toi sun hattu on? Siis mun hattu, se on Fallin pipo. Fall, pipo. Hiton kova. Se antaa meille 2 logiikkaa ja -1 perception. Mutta eikö me just sanonut, logiikkaa ei meitä varten? Mä voin laittaa myös pummipipon siihen, jos... Tai sit se sekä hienompi kuitenkin. Kun mä mietin, että jos logiikka ei meidän... Mut meillä nyt ei ole logiikkaa sit ollenkaan. Meillä on logiikka 1. Me ei olla yhtään loogisia, mutta se ehkä sopii meidän tyypille. Paremmin. Ostettu pelikuuteen, kun viime muistikortilogi on vissiin rikki. Eli Gamecube. Minkä hinta ne on? Kame Kupe. Hei, se pesä on tuolla. Käydään katsomassa sen nyt heti tässä samaan. Heti ja saman tien. This trap's not too hard to spot once you know what to look for. Keeping it hidden has not been a priority for the cryptozoologist. Kauhea hattu. Siis tää vai se pipo? Fannin pipo. Meidän yhtenä tehtävänä yhdeltä pojalta ostaa sellaiset samanmerkkiset housut. Täällä kato jotain vilisee kyllä. Look around. The reeds bend forlornly toward the sand. Tää keltainen pipa on ihan siisti. North, in the east, the city center hums to you. The constant, distant song, louder on this part of the coast, nearer somehow, and there's that cold again. 70 sai konsoli johdot alkuperäistä. No ei nyt usko, että hirveän paha hintainen. En tiedä yhtään noista niinku vanhojen konsoleiden hinnasta, mutta ihan se on niinku doable kyllä. Toimiva ja konsoli ja piuhat ja kaikki messeinä. Mielestäni aika hyvä hinta kyllä. Nothing but locusts in this trap as well. God damn it. Definitely no cryptozoological monstrosity. Empty as all of them. One more of these and we're done. Bummer. I'm just glad we haven't found some poor cat trapped in one of these. Se on kyllä totta kans. Se on kans chatti kyllä täysin totta. Mut hei, nyt me lähdetään tänne. Ja 18.20. Meidän täytyy reporttaa tuo meidän ruumis, mikä me löydettiin tuolta se onnettomuudesta. Ja kun mä mietin, että ehkä täällä, oliko se jopa tämä? Se pawnshoppi.
Olisikohan tällä tarjolla täällä sit sellaista kasettiplayeria? Sitten on edelleen se yksi, mutta mä mietin, että mennään paluumatkalla, koska mä menen nukkumaan varmasti sinne. Mikä meillä on tää tilanne? 30% Vompti Dompti Dom Centre. Ollaan mietitty sitä asiaa kyllä nyt ihan lopullisesti. Oliko täällä takki, mikä puhutteli meitä? Wow, a very large red t-shirt with an impressive print stands out from the other garb. Oh yeah? Oh yeah, the Oh, print yeah. depicts a muscled man striding toward you, a giant sword in each hand, encircled by burning embers. Behind him is a cluster of cabins engulfed in flames. Beneath him are the words, Hyundal burning. Sniff the t-shirt. Smells like worn cotton and a little old sweat there. Worn cotton with a side of flea market or trash bin. Kova. Sniffing is okay, but please don't try anything on. Can't have you leaving your photon emissions in the fabric of things you're not going to buy. Hyvien pelien hinnat on. Joo, niissä varmasti kyllä peleissä. You're not imagining it. Photon emissions? What is he talking about? What's Radman from Hemdal t-shirt? Minkä hintaan se on? 2 real. 2! That's dirt cheap. Mä ostan sen. I'll think about it. Mä kysyn, että voiko antaa. But why? Because I'm broke up with a cent to my name. The man from Hemdal is a superstar. I'm superstar. Repay you in some other way. Are dealing goods, not services. Physical instrument, se authority tippuu kahdella, mutta ja Shiversi tulisi yhdestä. Siis se on itse asiassa aika siistin näköinen paita kyllä, mutta toki se maksaa vaan, mä ostan sen. Hei, mä ostan, se oli vaan 2 reaalin paita. Ja nyt mä katson, onko sulla mitään muuta. Hello. Ei sulla mitään muuta. Let me know if I can help you with it. Joo. Mutta oliko täällä jossain sitten sellainen... Hei, tuollahan on tuo. The boomboxes on the shelf look well loved and well traveled. Chipped, dented, they stare at you with the unblinking eyes of their tape reels. One especially catches your eye. Deep gold and amber plastic with a big old handle on top. Tää on A varmaan classic kallis kyllä. boombox that says Stereo 8 approved. This is you. Golden orange. A sunset suite. Jep. Just make sure it works before you buy it. This Stereo 8 approved machine there, here. Is the Harman Welsh W2 12. made in Vespa, designed in Seoul, plays all reel-to-reel formats, 2mm, 8mm, 12mm. It's even got a little radio in there. It'll set you back 12 real. Absolutely. I've tested each one myself with recordings of speech, found sounds and music from a variety of genres. Mut voinko mä tällä... Even though I don't really like music. Mä mietin, että voinko mä tällä ostaa tai kuunnella sen kasetin, tai siis se puhuu, niin. Reel to reel formats. All reel to reel. Eikö se ole reel to reel, mikä meillä on se juttu? Mä ostan tän. Mä saan kuunnella sen biisin. And here you are. Quality sound reproduction on the go. Yes. It'll play anything, wherever. Turn any tape into a conversation of sounds and shapes. Mutta se tuo tape vähän kuumottaa muu, mutta en mä tiedä. Ehkä me jossain vaiheessa voidaan kuunnella se. Sieltä kuule tuli tollanen. Mut kyllähän siellä on tollaset selkeät. Joo, kyllä tää toimii. Kyllä tää toimii. Jonnekin on tullut jotain juttui. Mä poistun paikalta. Täällä ei enää mitään, mitä mä haluan. Ja Leiskallekaan se oikein loistava. Täällä on mennyt ihan hyvin. Siis 6 tuntia me ollaan striimattu kaikkea. Varmaan jotain 4-5 me ollaan pelattu. Eihän tässä missään vaiheessa ole tapahtunut mitään, mutta siis se on Disco Elysium. Tai siis sellaista mitään niinku konkreettista on tapahtunut. Tai mitään sellaista niinku toiminnallista. Tai mitään sellaista hullua. Sä myit jotain kanssa. Half-Life Composure Savior. En mä halua itchy pantsia. Näyttää ihan vitu hirveältä. Leave it for now. Onko täällä jotain...
Tuo vaati kompusur. You find your hands deep in tattered and Joo, the tämä box katonko me ollaan. smells like cat. Tää me ollaan katottu, kyllä ei siellä mitään ole. Onko täällä jotain? The speakers below 50! The sneakers triumph over them. Falni Ultra Series sneakerit. Meillä on Falnin pipoja. Tää maksaa 50. Ihan vitun kalliit kengät. Nyt mä haluun noin. Mä haluun näin kalliit kenkiä. Ihan hiton kalliit kengät, mutta oli aika hyvänäköistä kengät. Noniin, hei, nyt soitetaan tän vihdoin viime. Me voitais suokoittaa jutut takkaan. Näiltä loppuu jakso kyllä just. A radio microphone, a pull-out toolbox, and Yes, the pick up the soft radio again. This is Precinct 57. How may I assist you? I need to report the dead body on the Martinis Broadwalk. One moment. Joo. Can you please describe the body? Age, sex, cause of death? Unidentified middle-aged man, height 170-175, dark hair, medium build, looks like a slip fell through the hole in a boardwalk and hit his head against the metal bench. We suspect he might have been inebriated when he fell. There were bottles all around him and traces of vomit on his shirt. Sekä kebabbi. Any signs of violence? Ei. No, seems like it was accident. No field autopsy necessary. Joo. You can hear her quickly typing in the background. What about his belongings? Did you examine his clothes? He was wearing boots, trousers and old leather jacket with a bright blue lining. I found a library card from his pocket. Any information on the library card? It's from Central Jamrock Public Library. It belongs to someone named Billy Mejean. Good. You have a lead. Do you and Lieutenant Kitsuragi want to take the case, or should I assign it to someone else? Assign it to someone else, Joo. Alice. We've got enough on our plate. Kyllä. Great. I'll give it to your colleagues. You don't have to worry about the case anymore. We'll send our officers to take away the body. Kiitos. That's all for now. Thank you for reporting in. Is there anything else I can do for you? Ignore Alice and press the button labeled saved. Tää helvettiä tää tarkoittaa. Mä voisin tuolla 4-1 ihan vaan, mä katon. Right. Please hold. 10-4, come in. Fireworker. Voi ei. Happy to report that I have found my patch. 10-4, sir. Glad to hear that. I'll write down that there is no need to issue a new one to you then. Jep. Over. Just näin. Kun mä mietin, pitääkö meidän pitää tänne, tai saadaanko me jotenkin... Roger that. 10-10, over and out. Kiitos, kiitos. Hiton kova. Kimi, hiton kova. Tää meni tosi hyvin. Sitten meillä on vielä Joo, käyn Garttelle antaa se lintu. Ja katsotaan, tykkääkö Gartte sitä uudesta linnusta. Me tosiaan kännipäissään vissiin tuhottiin tän baari, kun sellainen maskotti täytetty lintu, en mä tiedä. Niin me löydettiin nyt uusi. Niin me annetaan se sille. Ja näille mun täytyisi näyttää meidän auktoriteetti, mutta mä en uskalla vielä. Ja Jultti on kyllä ihan symppis. Täällä on lisää poliisia. Nähän vihas meitä kanssa. On siellä, hei, Gartte. Can I help you? I found a new bird for the whirling. What is this thing? Aha. It's no biggie. I just thought it would look nice to the wall. I'm that kind of cop. What, the interior decorating kind? You know, I'm sorry. This is actually a nice bird. Nice, no A niin. competent piece of taxidermy. No niin. I can fix it to the plaque and have a new bird in the establishment, I guess. So, I don't know. Thank you. I'm gonna... People Oi! just don't know how to accept gifts. Especially vielä. taxidermy. Kato, tuli He tän. likes it. He likes the bird. It solves his broken bird problem. Kyllä. This was mostly about the fucking cardio. Massive cardio here. You'll live till 90. Or you get a heart attack from running. Se on joko tai. Molemmat on vörtti. Molemmat on vörtti, kyllä. I feel good about our work here today. Kyllä. It's all about the little things, like bringing people random stuffed animals. Se on just näin. Se on just näin. Goodbye.
Ja sitten me juostaan takaisin, niin meillä on keskiviikon tekemiset käytännössä tehty. Murhaa se edelleen hukassa. Ja niin en ole pystynyt auktoriteettia näille. Ja maanantailla on muutama vielä asia, mitä täytyy tehdä, kuten laulaa karaokea, mutta jonain päivänä tehdään. Nyt juostaan sinne viimeiselle. Mä tiedän, tää on vähän eestakasti, mutta mä menen sen mukaan, mitä se kertoo mulle. Et tutki eka nuo ja sitten viimeisenä nuo. Niin me nyt juostaan takaisin sinne, missä mä äsken oltiin. Nyt on pari pähkinää vielä, siis loppuu. Tim! Matkaan. Ja matkaan. Me kerätään hyvin kuule tähän jakson päätteeksi. Ja hyvältä sekällä me ehkä juostan takaisin vielä. Vai pitääkö vaan suosiolla mennä tonne omaan mökkiin? Minkä mä kovalla työllä itselleni löysin täältä. Ja autosavea napsahtaa siihen. 18. Ollaanko me käyty täällä? 18.37. Ollaan. Tää oli tää mystinen tuoli täällä. Joo, lähdetään pois. Pari pähkinää vielä, mutta ei enempää. Ja eikö se ole vähän niinku tänne päinhän se nyt oli? Hei, siinä tuli ajatus. Little black swallow circle above you. You hear it chirp. Onks tuo tossa? Vai mentikö me tänne vielä? Täällä on lisää asioita. The water runs from the west. The source is upstream. Broken pipe. Kysymysmerkki. Olihan se täällä, joo. Eikö se ollut? Joo. Niin nää on nyt viimeiset. Come on. This is the last of the traps. The one Morel just set. Checking it over, he said, is just a technicality. Look around. The reeds by the abandoned campsite hiss and shake. The later it gets, the colder. Remnants of the camp can still be seen in the sand. The fire that's gone out. You feel strange, somehow. The trap feels light and silent as you pick it up. Something is different here. Look closer. No locust. God damn it. Immediately yell, it's empty. Morel didn't leave it empty. Katonko mä lähemmäs? Look closer still. Mä en viitis jos siellä on jotain, mä en viitis säikäyttää. Well, the bait worked on something. This doesn't mean it was a reed monster, though. Unless you see one in there, I just see an empty trap. Nyt. The netting is a little untidy. Messier than the others. Like someone or something picked the trap up and shook it before dropping it back down on the ground. I do get the feeling that someone or something may have messed with the trap. Perhaps our cryptozoologists have competition in the form of an actual entomologist, or someone else is sabotaging them. I could present more theories, but then I would be taking this on as a case, which I'm not. But what if it was the phasmid? What if it ate them and got out? Right. Anyway, that's for the cryptozoologists to figure out now. We are not cryptozoologists. We are cops. Mä jo ajattelin, että siellä olisi ollut kuulla se ötökkö. Perkele. Pitääkö mä nyt juokse takaisin sinne? Joo. Noniin. Ei se haittaa. Me juostaan nyt sinne vielä ja siihen me päätään tää meidän tämänkertainen pelu. Mun mielestä vähän voi eestakaisin juosta. Snadisti sinne tänne sinkoilla, niin se ei ole yhtään paha aika huono juttu.
Musta tuntuu meikä oikeaan suuntaan. Kyllä mä vissiin menen oikeaan suuntaan. Tää niinku oikeeta reittiä. Mä välillä hukkaan vähän tän reitin täällä. Hyvä tästä tulee. Hyvä tästä tulee. Mark my words. Pa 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 pi pa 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 po. Gdish. Ja sin. Onko mä tutkinut noita roskiksi? Kyllä mä vissiin jossain vaiheessa on. No eihän se edes ollut pitkä matka. Sinne kuule lämpiää ja Sä oot, kuka näistä on se tyyppi? Miten sä oot se? Se on siinä. Noniin. Kuka vittu saa? Se on sen kaveri vissiin. Vittu mä unohdin ihan täysin, anteeksi kielenkäyttö. Mä unohdin ihan täysin, että mä näen lasit päällä. Me näytään ihan juopolta, mutta ei olla 3 päivän juotu kyllä yhtään alkoholia, joten jokes on you. Tähän lopetellaan tällä kertaa meidän Disco Elysium -seikkailut. Ja ensi kerran kun pelataan, niin nyt mä oikeesti toivon. Mä viimeksi lupasin, että ei ole 4 kuukautta, oli 2 kuukautta. Nyt mä lupaan, että ei ole 2 kuukautta. Että nyt tulee nopeammin Discoa, koska Disco on hyvä peli. Mua ei kiinnosta, vaikka teitä ei kiinnosta. Mä haluan pelata tän läpi. Tää on vaan välillä, tää on aika raskas. Mä en tiedä, tässä ei periaatteessa pitäisi olla, mutta kun mä valitettavasti löydän aina välillä sellaisia vähän samaistuvaisuutta. Mitä? Samaistumista. Häriin. Ja se tekee myös mun olon vähän jotenkin sellaiseksi ikäväksi. niin. Tää on henkisesti yllättävänkin raskas peli välillä, vaikka tää tarjoaa tosi paljon hyvää komiikkaa ja tilanteita ja tapahtumia ja kaikkea sen sellaista. Aivan älyttömän loistava peli. Siitä ei pääse mihinkään, mutta koitaan nyt pikkasen nopeampaan tahtiin pelailla tätä, niin ehkä me saatais tääkin joskus sitten päätökseen. Mutta kiitoksia kaikille seurasta. Mun nimi on Merkur. Tämä on sen palanen Disco Elysiumia. Ja jätä ihmeessä tykkäys ja kommentti. Ensi kerran tulevaisuuden merkkari jutellaan täällä ihmisille. Se on se juttu. Näillä mennään. Jätä tykkäys ja kommentti ja katso joku toinen video, mitä YouTube tarjoaa. Näkyy tulevissa pelailuissa ja jaksoissa. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi!